Tervetuloa Kanazawaan. Kanazawa on vähemmän tunnettu turistikohteena kuin vaikkapa Kioto, mutta itse asiassa tämä on toiseksi suurin kaupunki heti Kioton jälkeen, jota ei pommitettu toisessa maailmansodassa. Ja se tarkoittaa sitä, että täällä on aivan upeata katunäkymää, upeita samurai-residenssejä ja kauppiaiden taloja, joissa yhä edelleen asutaan. Ihan mieletöntä. Ja koska täällä ei ole niin paljon turisteja, niin täällä saa rauhassa mennä, katsella, ihailla, fiilistellä sitä NS-oikeaa Japania. Kanazawan tunnetuin nähtävyys on ehdottomasti Genrokuen puutarha, joka on yksi Japanin kauneimmista. Sitä me ei kuitenkaan tällä videolla tulla vielä käsittelemään, vaan tänään tutustutaan erityisesti tähän kaupungin katunäkymään. Sen lisäksi, että täällä on näitä upeita vanhoja puutalokortteleita, niin täällä on myös vähän uudempaa, todella mielenkiintoista ja kuvauksellista katunäkymää. Mutta aloitetaan kuitenkin tämä päivä ehdottomasti täältä Nagamachista, eli just täältä kaiken sydämestä ihanista puutalokortteleista. Osa näistä taloista ja puutarhoista, mitä näiden talojen takaa löytyy, on avoinna yleisölle. Osa pääsymaksua vastaan, osa jopa ilmaisin. Kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa. Todella tunnelmallisia paikkoja ja siis oikeasti tällainen maanantaina niin kuin tänään on, ei ketään. Ihanan rauhallista, ai että. 100 jenillä pääsi käymään tommosessa apteekkarin talossa, ihan valtava talo. Tosi upean näköinen. Siellä oli myös tällä hetkellä näyttely tämmöisistä palloista, siis lasten leikkikaluista, mitä aikoinaan aatelislapset on käyttänyt, siis ihan leikkikaluina. Mutta tänä päivänä täällä Kanazawassa on semmoinen kulttuuri, että äidit tekee käsin tommosia hienoja palloja ja antaa sitten tyttärelleen vähän niin kuin tämmöiseksi suojelusamuletiksi. Lounastauon mä lähdin pitämään Tatemachiin, ja Tatemachi on tämmönen trendikäs kaupungin osa täällä Kanazawassa. Tällainen maanantaina aika hiljainen lounasaikaan, mutta joitain lounaspaikkoja on avoinna, kuten erinomainen Full of Beans, jossa lounasaikaan on paljon kasvispitoisia vaihtoehtoja siellä tarjolla, vähän reiluun 1000 jenin hintaan. Mä maistoin kuitenkin ehkä vähemmän kasvispitoisen, mutta Kanazawan oma erikoisuus, tämmöinen kuin hanton, joka on riisiä, jonka päällä on munakasta ja tämmöistä ruskeata kastiketta, joka on aika voimakkaasti myös ketsupilla maustettu. Sitten siinä oli päällä vielä 2 friteerattua katkarapua. Salaatti toki kuului myös siihen annokseen, että sillä tuli sitten ne kasvikset. Mutta oli todella hyvä, siis yli 100 vuotta vanha rakennus, missä toi toimii. Tuntui olevan aika suosittu, että ihan täynnä oli tällainen lounasaikaan. Tosi jees. Mutta alueena tuo Tatemachi on aika kiinnostava, mutta vielä kiinnostavampi on semmoinen kuin Shin Tatemachi, eli uusi Tatemachi, joka jatkaa tuota katua. Ja ihan mielettömiä rakennuksia on täällä, siis eri aikakausilta. Jotenkin ei sovi yhtään yhteen, mutta sitten just sen takia toimii tosi hyvin yhteen. Semmoisia hipsteriputiikkeja ja sitten jotain korjaamoita tai pieniä torin tyyppisiä kauppoja ihan vieri vieressä. Voisin ennustaa, että tulevaisuudessa tulee kyllä kasvamaan tämä hipsteriputiikkien määrä täällä aivan varmasti. Siis niin kuvauksellinen mesta, että täällä kannattaa kyllä ehdottomasti käydä kävelemässä. Nyt mä olen saapunut Teramachiin, eli kirjaimellisesti temppelikaupunkiin. Täällä on siis valtavasti temppeleitä. Mutta sen lisäksi, että täällä on temppeleitä, täältä on myös aika kiva näköala tämän kaupungin yli. Tää sijaitsee nimittäin tämmöisellä kukkulalla.
Yksi näistä temppeleistä on nimeltään Myoryuji, eli ninja-temppeli. Todellisuudessa tällä ei ole mitään tekemistä ninjojen kanssa, mutta tällä temppelissä on mielettömästi kaikkea salahuoneita, salakäytäviä, salaluukkuja. Ja siis ihan älytön. Mä kävin siellä, sinne siis järjestetään kierroksia. Ja se kierros maksaa 1000 jeniä ja sinne pitää tehdä varaus. No sen varauksen pystyi tehdä myös täällä, mä en ollut tehnyt sitä ennakkoon. Ja mä pääsin sinne niin kuin seuraavalle kierrokselle, mikä tuli. Niin tuntui vähän kallilta 1000 jeniä, okei. Mutta ihan mieletön juttu. Siis meni ihan sekaisin tuolla sisällä, että jos sinne menisi itekseen kiertelemään, mikä ei ole siis mahdollista. Mutta jos jostain syystä menisi, niin kyllä sinne eksyisi. Älyttömästi salaovia, luukkuja ja kaikkea. Valitettavasti siellä ei saanut kuvata tai filmata. Toi kierros on ainoastaan japaniksi, mutta siitä huolimatta about puolet tuosta ryhmästä oli ulkomaalaisia, mutta siellä annettiin sitten niille, ketkä ei osaa japania, tämmöinen kirjanen, josta pystyi sitten seurata, että missä mennään. Mä olen nyt läntisellä Chaya-alueella, eli teehuonealueella, eli geisha-alueella. Tää on tämmönen yksi katu pelkästään, mutta toinen vastaava, missä on paljon enemmän näitä katuja, isompi alue, on tuolla itäpuolella kaupunkia. Tää on tosi rauhallinen tällä ilta-aikaan. Täällä on tommonen yksi museo, johon pääsee ilmaisin käymään. Siellä pääsee ihan tämmöiseen oikeaan teehuoneeseen katsomaan, mitä siellä näyttää, mitenkä siellä geishat viihdyttää sitten asiakkaita tanssimalla ja laulamalla. Tosi mielenkiintoinen paikka sekin. Täällä kuulemma ilta-aikaan saattaa nähdä geishan, mutta ei ole vielä toistaiseksi näkynyt. Tässä on muutama kahvila ja tämmönen sakebaari. Kanazawa on nimittäin tunnettu erinomaisesta sakesta. Noi hinnat vähän tuntuu vaan pahalta, mutta niin en mene nyt tänään yksin. Ehkä jos olisi joku kaveri, niin voisin mennäkin, mutta ihan kiva tällä ihan vaan katsella tätä aluetta. Nämä geisha-korttelit ja samurai-korttelit erottaa toisistaan siitä, että noissa samuraitaloissa on edessä aita, mutta sitten näissä geisha-korttelissa niin se on suoraan se sisäänkäynti tohon tielle. Kello on nyt 5:30 illalla. Alkaa kohta tää kaupunki vähän pimentyä. Alkaa neonvalot näkyä ja näin. Iltaa on hyvä tulla viettämään tänne yöelämän keskukseen, eli Katamachiin. Täällä on paljon ravintoloita, bubeja, semmoista elävää kaupunkia. Mä oon ihan vielä, tässä on nälkä, se on aika myöhäisen ja aika ison lounaan, joten varmaan jotain pientä, esimerkiksi odenia. Oden semmoiset kaikki pienet ihanat asiat, jotka on sopassa, hyvin selitetty, mutta jotain siis munia ja kasviksia ja kalapullia ja tämän tyyppisiä siis liemessä, niin muun muassa se on tällä alueella Kanazawassa suosittua tällä ilta-aikaa. Et ehkä jotain semmoista pientä tässä voisi kohta napostella, mutta vaihtoehdoista ei ole pulaa. Kanazawa on tosiaan todella helppo nähdä jalan. Täällä on myös noita kaupunkipyöriä tarjolla aika monessa paikassa. Sen lisäksi opasteet on erinomaiset. Joka nurkalla about on kartat tai nuolet, että lähdet tonne ja tonne ja tonne. Joten mulla oli todella helppo tehdä tää kierros ja nähdä näitä ihan upeita alueita tässä kaupungissa. Jos pidit tästä videosta, muista tykätä ja muista myös tilata tää kanava.